Yes. Seuraavaksi pohjeliikkeitä suoralla jalalla. Versioita on monenlaisia. Niitä voi tehdä kahdella jalalla. Suosittelen tukea ottamaan tolpasta. Ilman tätä siitä tulee kohtalaisen akrobaattinen tasapainohaaste. Toinen asia, mistä haluan ehdottomasti muistuttaa. Lantiossa, pakaroissa pitäisi olla jatkuva jännitys päällä, jotta saat keskivartalon mahdollisimman tiukaksi. Sekä pysyä korokkeen päällä sen verran kuin tarvitaan, jotta pysyt päällä. Ei enempää. Valitse sopiva koroke. Pieni venytys on ok, mutta kannattaa katsoa, että ei satu kovin paljon, kun teet tätä liikettä. Pieni kipukin on ok. Voit tehdä liikettä myös yhdellä jalalla, eksentrisesti nostamalla kahdella jalalla ylös ja jarruttaen alas. Tai jos voima riittää, niin yhdellä jalalla.